Täällä meillä on yli 730 harrastajaneuvoa. Joihin on varmasti käytetty satoja ja satoja tuhansia tunteja. Tämä on Suomen suurin harrastajaneuvontapahtuma tapahtuma amerikkalaisstudion näyttely, jossa on myös show. Ensimmäistä kertaa meillä on ollut myös AKK ja Motorsport-osasto mukana. Ja sieltä löytyy muun muassa sivuauttoreita, joilla voi käydä ajamassa kilpaa. Ja jollakin osastolla on myös parhaa palvontaa. Ja nyt on minä olin Jarkko Pettersson ja juontajan kollega Jani Kaukisen vuoro. Tervetuloa myös minun puolestani tänne Amerikan kansan tapahtumaan. Tässä keskuksessa tänään perjantaina ohjelmassa kello 11 Amerikan kansan showcase hallissa 6 päälavalla. Samaan aikaan myös Pidoksen laitettiin järjestäjä Kampoa Fortchurchia ja tuomaan päälajattelun lähestyessä tuossa 23. 11.30 Driftin kaaren julkaisu hallissa 3 Driftin World osastolla. 11.55 FPDA Drifting Association Drifting Car julkaisun hallissa 3 Drifting World osastolla. Eli 2 julkaisua peräkkäin Drifting osastolla 12:30 jälkeen. Kello 12 Miss Hot Rod Show hallissa 6 päälavalla. Kello 13
ihania lisävaloa. Siinäkin on jotain hieno. Piru hieno. Tuossa on paksu tänään, hienoa tänään. Mennäänpä eteenpäin. Siinä on aika ihanat lisävalot. Tässä on ilmeisesti Madcrock-sarja autoja tässä näin, kun pitkälle asti, niin tuo vaikka mitään, olkaa kuulua. Jatketaan. Siinä on hieno poliisi. Poliisipemari. Poliisi Mustangin, mutta se on Pemarin kone. What the fuck? Tuolta se on nätinäkö. Ei suvella tähän millään. Ei. Ei, eikö? No. Pemari, missä on Mersu-kone. What the fuck? Mitä on maailman menossa? En tiedä mikä verta, se on peitetty. Tää piru. Siisti. Nyt mennään pimiään nurkkaan. Täällä on jännä. Niemikorkka. Päivä. Joo, häpiä. Pitäisikö laittaa tuon CRX:n laturiin? Ja vielä kun polautin. Häh? Jääkö? No. Tää vaihoi sitten värien kokoon. Joo, se näytä sinusta. Joo, kyllä tää aika pitkälle vaan. S Pro ja FTS molemmat. Tosi yksi kun saa päällekkäin, niin se jää välistä. Muuten ei ole vielä varmistunut kaikki. Aika paljon. Sillähän sitä treeniä. Niin, nyt on. Ja sit se on niin kyllä nopeampi.